Katsokaa tätä luonnon ihmettä suoraan täältä. Pottukoiran luontodokumentista. Joutsen pariskunta. Näemme tässä suorana lähetyksenä joutsen pariskunta iltakävelyllä. Katsokaa. He ovat tulleet juuri naintihommista. Nyt on pieni iltakävely. Mitenkä se muuten on tuo ilta männy? Tai mitenkä on muuten männy? Sillä? Ei kun minä mietin, että lennittekö työ mitään kautta? Aurinko sieltä laskee ja tämä luonnon näkyy. Katsokaa. Näihin rauhallisiin tunnelmiin. Täältä tähän.